Veikolle hänen viimeisen lepopäivänsä. Sinä lähdit niin nopeat. Maasta sinä olet tullut. Ja maaksi sinä olet taas tulevan. Haluaisin nähdä pikku Veikkosen vielä kerran. No, kaipa se käy. Eihän tuo ole Veikko! Se on Veikon veli! Antti! Ai, mites tässä nyt näin? Sieltähän veli. Veikko! Antti, saattikin. Noin. Joo, kiitos. Veikko! Aamen. Aamen.